uudet 60, 61 ja 62 siellä seassa. The beige one is the female. Okay. And she was left also. She was just going through. Otatko sä, että se eka musta on vaikka täällä täysin sileäkarvanen, tai niinku ylikarvanen, ja tuo toinen musta, jolla on sitä valkoista, niin sillä on myös partaa vähän.